Rakenteen muokkaaminen RT-kustannuslaskennassa. Laskelmasivulla klikataan muokattava rakenne auki nuolipainikkeella, jolloin voidaan vaihtaa paketteja omaa rakennetta vastaavaksi. Pakettirivin toimintopainikkeella vaihdetaan paketti. Klikataan haluttu paketti aktiiviseksi ja painetaan vaihda painiketta. Näin on muokattu valmista rakennetta omaa kohdetta vastaavaksi. Tai jos kirjastosta ei löydy valmista pakettia, voidaan paketin sisältöä muokata suoraan laskelmassa. Pakettia voidaan muokata avaamalla paketti nuolipainikkeella, muokkaamalla materiaalien menekkiä suoraan menekkiruutuun. Yksikköä ja yksikköhintaa voidaan myös muokata, sekä työmenekkiä ja työn hintaa. Jos laskelmalle on merkattu hankepalveluprosentti, näkyy prosentilla korotettu hinta omassa sarakkeessa. Rivin lopussa yhteensä rivillä näkyy summa, mikä on paketin kustannus rakenteen yksikköä kohden.